Taloustaituri on täysin uudenlainen talouden oppimispeli lapsille. Taloustaiturin avulla arjesta tehdään hauska ja yllätyksellinen taloustaitojen oppimiskokemus lapselle ja helpotetaan samalla koko perheen arkea. Taloustaiturin pelaaminen onnistuu helposti seuraavien vaiheiden avulla. Aluksi pelin mukana tulevat taitorahat poistetaan pakkauksesta ja asetetaan näkyvälle paikalle asunnossa motivoimaan lasta. Tämän jälkeen lapselle annetaan oma rahapussi, johon hän pääsee keräämään ansaitsemiaan taitorahoja. Asettakaa tämän jälkeen pakkauksesta löytyvät magneetit helposti saavutettavaan paikkaan, esimerkiksi jääkaapin oveen, ja käykää yhdessä läpi, millaisista tehtävistä taitorahoja voi tienata ja toisaalta millaisia palkkioita niillä on hankittavissa. Monia erilaisia tehtäviä palkkiomagneetteja on saatavilla lisäosana verkkokaupastamme. Lapsi voi koska tahansa päättää tehdä valitsemansa tehtävän tai askareen. Suoriuduttuaan tästä hän ansaitsee yhden taitorahan rahapussiinsa. Taloustaituripelin osana ovat myös talouden yllätyksellisyyttä korostavat jokerikortit. Jokerikortin saa nostaa kerran päivässä. Suorittamalla siitä löytyvän leikki- ja kaveritaitoja kehittävän tehtävän ansaitsee lapsi jälleen yhden taitorahan lisää. Arki pyörii ja lapsilla sekä koko perheellä on hauskaa. Nyt tavoitteeksi asetettu määrä taitorahoja on saatu koottua kasaan. On siis ansaitun palkkion aika. Taloustaiturin avulla lapsen taloustaidot ja itsetunto ovat kehittyneet ja vanhempien arki on helpottunut lisääntyneen oma-aloitteisuuden kautta. Taloustaituri on nyt saatavilla osoitteesta innovais.fi/kauppa. On aika asettaa tavoitteet kohti yhä suurempia palkkioita. Osta nyt Taloustaituri. Talous on lapsellisen helppoa.